Asennuksen jälkeen liityntäpalvelimen hallintaliittymään voidaan ottaa graafinen yhteys. Tämä onnistuu seuraavassa videossa web-selaimen kautta, jotta tarvittavat allekirjoitus- ja autentikointivarmennepyynnöt saadaan generoitua. Ilman näitä varmenteita liityntäpalvelimella ei voi ottaa yhteyttä Suomi.fi-palveluväylään. Aiemmassa vaiheessa ladatut autentikointi- ja allekirjoitusvarmennepyynnöt lähetetään palveluväylä@palveluväylä.fi-osoitteeseen. Varmenteiden allekirjoituksessa ja hakemuksen käsittelyssä menee aikaa. Tähän on hyvä varautua. Liityntäpalvelimella on myös avautunut 3 kontrolliyhteyttä Suomi.fi-palveluväylään, jotta liityntäpalvelin toimii. Nämä yhteydet ovat reitytystaulukon nouto, jotta liityntäpalvelin tietää, ketä liittyjiä Suomi.fi-palveluväylässä on, virallinen aikaleimapalvelinyhteys, jotta liityntäpalvelimen tulevien out- ja sign-varmenteiden voimassaolo voidaan vahvistaa, sekä varmennepalveluyhteys, jotta käytetyt varmenneet voidaan todentaa luotettaviksi. Neljännen vaiheen yhteenveto. Generoitiin liityntäpalvelimen graafisen käyttöliittymän kautta allekirjoitus- ja autentikointivarmennepyynnöt. Nämä varmennepyynnöt lähetettiin myöhemmin palveluväylä@palveluväylä.fi-osoitteeseen allekirjoitettavaksi. Samalla aiemmin mainitut 3 kontrolliyhteyttä Suomi.fi-palveluväylään avautuivat,
jotta liityntäpalvelin toimii. Nämä kolme kontrolliyhteyttä olivat Suomi.fi-palveluväylän reititystaulukon nouto, Suomi.fi-palveluväylän virallinen aikaleimapalveluyhteys sekä Suomi.fi-palveluväylän varmennepalveluyhteys. Seuraavassa vaiheessa liityntäpalvelimen aiemmin lähetetyt autentikointi- ja allekirjoitusvarmennepyynnöt tulevat palveluväylä@palveluväylä.fi-osoitteesta takaisin allekirjoitettuna liittyjälle. Viedään nämä varmenteet liityntäpalvelimen web-hallintaliittymään. Allekirjoitettujen varmenteiden importoinnin jälkeen jäädään odottamaan autentikointivarmenteen aktivointia keskuspalvelimen puolella. Aktivointi tehdään erikseen liittyjälle ja aktivointi pyritään tekemään seuraavana arkipäivänä. Seuraavaksi tarkistetaan seuraavana arkipäivänä liityntäpalvelimen web-hallintaliittymän kautta, onko varmenne aktivoitunut. Viidennen vaiheen yhteenveto. Liityntäpalvelimen aiemmin lähetetyt autentikointi- ja allekirjoitusvarmennepyynnöt tulivat palveluväylä@palveluväylä.fi-osoitteesta takaisin allekirjoitettuna liittyjälle. Nämä vietiin tämän jälkeen liityntäpalvelimen web-hallintaliittymään. Lopuksi tarkistettiin seuraavana arkipäivänä, ovatko varmenteet aktivoituneet liityntäpalvelimella.